Ystävät, hyvät katselijat ja kuulijat, tässä pieni terveyspommiohje, joka tehdään, hetkinen, tuli joku viesti, ei mitään. Ainesosa. Puoli sitruunaa, yksi kurkku, yksi teelusikallinen jauhettua inkivääriä, nippu persiljaa ja vettä. Ja tee näin. Laita ainekset tehosekoittimeen, hurauta massa tasaiseksi, lisää vettä tarpeen mukaan ja juo. Ja juoma kannattaa juoda illalla ennen nukkumaan menoa, jotta se tehoaa parhaiten. Ja erityisen hyvät terveysvaikutukset saat, kun pyrit ostamaan ainekset mahdollisuuksien mukaan, vaikka sitten luomuna. Tässä oli tämä terveyspommi, eikä ole kallis. Maybe move.